Mitä mies? Toisiltamme kyselemme, miten jaksat? Mikä iskee syvemmälle, sana kantaa. Yhdessä haasteet kohdataan, sulle tarjoamme miestä väkevämpää, miestä väkevämpää. Miestä väkevämpi. Hyvät herrat, nyt seis netin epämääräisillä sivuilla swaippailu. On nimittäin jälleen aika virittää kiukaan pesään tulet ja kavuta armon alalauteelle nauttimaan suomalaisen saunan tulisen makoisista löylyistä. Kuuntelet Suomen Raamattuopiston säätiön tuottamaa Miestä väkevämpi -ohjelmaa. Tällä viikoittaisella saunan reissullamme miesten mielenmaailmassa mennään rommeletaan rehellisesti ja takki auki. Yhteisenä tavoitteenamme Kristuksen todellinen tunteminen. Saunastudiomme alalauteille kapuavat Suomen Raamattuopiston säätiön julistustyön johtaja Petri Kortelahti. Kylläpä kyllä. Avoimen raamattukoulun vastaava opettaja Veli-Matti Kujala. Näinhän on. Viestintäjohtaja Kai Lappalainen, heipä hei. Ja ylälauteiden hiljaisuudessa järjestystä ylläpitää äänimestarimme Aku Lundström. Hyvät herrat, olen saanut luotettavalta taholta yllättäen tietää, että meillä on ainakin yksi kuuntelija, jonka ikä alkaa kakkosella. Ai niin, mä ajattelin, että yksi kuuntelija ylipäätään. Kakkosella. Joo. Kakkosella. Ja nyt Kaksivuotias. ei ole kyse siitä, että mittari olisi niin sanotusti pyörähtänyt jo kerran ympäri, vaan kyseisen kuulijan ikä todellakin alkaa kakkosella. No nyt on kova. Koska täällä saunastudiossa itse kullakin kilometrimittari alkaa uhkaavasti lähestyä 100 000 tai on saattanut jo heilahtaa ylikin, kysynkin teiltä nuoresta kuuntelijastamme inspiroituneena, mitä haluaisitte nyt tänään keski-iässä tai sen kynnyksellä sanoa 20-vuotiaalle itsellenne? Mun täytyy sanoa, että mä menin ihan kujalle jo pelkästään tuosta johdannon ilmauksesta keski-iän kynnyksellä. No, siinä oli mainittu myös, että mahdollisesti sen jo ylittän. Okei. Ehkä mä sanoisin niin, että vaikka se tie, jolle olet lähdössä, on raskas, niin kyllä kannattaa. Entäs Veli-Matti, mitä sanoisit 20-vuotiaalle Veli-Matille? Meni niin jauhot suuhun, että heitin vastuuta tekoälylle ja sehän sanoi, että luota siihen, että Jumala kantaa, vaikka et aina näe, minne ollaan menossa. Oho. Sehän oli aika hyvin sanottu. Eikö toi sun koneesta täällä saunan pukuhuoneessa kärsii? Ei se täällä vielä. Ei pidä ottaa vaan tuonne lauteen puolelle. Joo. Joo, jätetään tekoäly tänne sitten, kun ruvetaan kunnolla läiskimään. Itse ehkä sanoisin sille 20-vuotiaalle, että rohkeasti vaan. Turhaa, miten sitä nyt sanoisi? Olitko sä 20-vuotiaana arka? No kyllä mä olin selkeästi arempi kuin nyt. En mä nyt vieläkään kauhean rohkea, mutta No, mä olen eri mieltä tosta. Selkä näkyy edellä, kun sä painatat tuolla pitkin sotivia maita. Kyllä. Kyllä, ehkä se on näinkin, mutta meidän on nyt joka tapauksessa 20-vuotiaasta kuuntelijasta inspiroituneena aika siirtyä tuonne saunan puolelle lämmittelemään kiuasta. Miestä väkevämpi. Muuttuvat ajankuvat. Hyvät herrat, tällä viikolla olen itse tuolta median maailmasta kaivannut meille hieman sytykettä. Ja tässä männäviikkoina ollaan koistu hieman nettipornosta. Seurakuntalaisessa oli uutinen Pia Renditsin väitöstutkimuksesta, joka oli otsikoitu näin: kristityt kuluttavat runsaasti pornoa ja kokevat siitä syvää moraalista syyllisyyttä. Tutkimus oli tehty siis suomalaisille kristityille tai henkilöille, reilulle 500 henkilöille, jotka itse pitävät itseään kristittyinä, aika moni ilmeisesti herätyskristittynä. Ja tulos oli se, että kristityt kuluttavat pornoa varsin runsaasti ja siitä seuraa heille omien arvojen ja käytöksen välillä vahva ristiriita, joka aiheuttaa häpeää, syyllisyyttä ja kelpaamattomuuden tunnetta Jumalan ja ihmisten edessä. Mitä sanotte uutisesta? No mä ajattelisin, että eihän toisinansa ole huono ilmiö, että jos tommosen asian äärellä omatunto kolkuttaa.
Eikö se ole pikemminkin sit tämän ajan semmoinen yleinen trendi, että on tämmöinen, niin kuin, mä oon sitä nimittänyt copy-paste etiikaksi, että niin kuin elämä sattuu menemään, niin sitten sanotaan, että no näin se onkin oikein ja näin se saakin mennä. Et jos on tämmöinen ilmiö, jossa nyt todistettavasti on kyllä niitä isoja miinuspuolia osoitettavissa ja sellaiseen sitten lankeaa ja siitä kokee huonoa omaa tuntoa, niin ei huono. Mm. Ja mä näen tässä jotenkin, että tässä on varmaan tämmöinen vähän historiallinenkin painolasti, että kun aihe on tämmöinen arka ja kipeä ja vähän tabujakin sisältävä, niin... Siis tabuja? Mitä ne tabut sitten on? No sanotaan tabuja sisältävä. Siis tabletteja. Ai. Ei. Onko ne sulle tabuja? Ei. No, joka tapauksessa siis Puhuit eri asiasta. En mä tiedä, mistä mä puhun, mutta kirkon haaste joka tapauksessa on varmaan aina vähän ollut, että se on ollut aika hiljaa, niin kun puhutaan 6. käskystä, älä tee aviorikosta, älä tee huorin. Muistan nimittäin armeijassa aikoinaan, kun kenttärovasti veti siellä sotilasrippikoulua ja itse olin siellä mukana jonkinlaisena apuohjaajana, niin kun oli seksuaalisuuden teema vuorossa, niin kenttärovasti totesi, kyllä se on niin pojat, että sillä sapelilla ei pidä huitoa joka paikkaan. Ja seksuaalisuuteen liittyvä opetus oli se kutakuinkin siinä. Eli ei se nyt ehkä kovin perusteellista ollut, eikä mitään raamatusta niin kuin perusteluja antavaa, mutta ainakin äijämäistä se oli. Ja jos tämän kortin varaa jää, niin ehkä jotain jäi sanomatta. Aivan. Mutta ehkä sekin vielä tulee mieleen että mulla on se ymmärrys, jos ajatellaan historian tutkimusta, niin kaikissa kulttuureissa ihan ikiajoista saakka on ollut esimerkiksi tämmöistä niin kuin eroottista taidetta. Että kyllähän tämä loimilanka jotenkin ihmiskunnan historiassa kulkee ja me tiedetään, että jossain pakana uskonnoissa on ollut temppeliprostituutiota suorastaan ja jos tullaan lähemmäs omaa aikaa, niin ennen näitä päiviä niin oli olemassa tämmöistä, niin kuin vanha kansa sanoo, kovaksi keitettyä kioskikirjallisuutta esimerkiksi, millä ihmiset saattoi itseänsä viihdyttää. Se, mikä tässä on ehkä muuttunut meidän päiviin tultaessa, on se, että netin kautta tämä saatavuus on ennennäkemättömän helppoa. Ja mä ajattelen, että siihen ehkä liittyy sitten, että tämmöinen koukkuun jääminen on niin kuin ennennäkemättömän helppoa myöskin. Ja sitten toisaalta, kun mä äsken viittasin, että onhan tällä niin kuin negatiivisia seurauksia, niin mä ajattelen, että tällähän on esimerkiksi lapsivaikutuksia myöskin molemmin puolin ruutua. Et sekä niitä tilanteita, jossa liian varhain nähdään liian aikuisten juttuja ja vielä niin kuin koko seksuaalisuus niin kuin vääristyy ja värittyy ihan oudoksi jutuksi. Ja sitten toisaalta mulla on se ymmärrys, että ei läheskään kaikki, jotka on esiintymässä, niin ole siellä vapaaehtoisesti, vaan tämä linkittyy järjestäytyneeseen rikollisuuteen, jopa ihmiskauppaan. Ja siinä mielessä puhutaan niin kuin todella rajuista jutuista. Lyhyesti vielä ennen kuin hypätään tonne lauteille. Onko niin, että pappeina ja Raamattun opettajina olemme pitäneet aihetta siis liian vähän esillä? Mitä tarvitsisi tehdä? Vai mennäänkö sillä, oliko se kenttärovasti? Ei, kyllä tämä on ihan totta, että liian vähän tämä esillä on. En tiedä nyt ihan viimeisimpiä trendejä, joko tästä enemmän uskalletaan puhua, koska se on niin yleinen ilmiö. Ilman muuta pitäisi puhua, koska mistä muusta pitäisi vähintäänkin antaa nuorille elämän ohjeistusta ja tukea kuin juuri niistä asioista, jotka ovat heidän elämässään läsnä. Ja tämähän on hyvin läsnä nuorisokulttuurissakin. Siirrytäänpä heittämään löylyä lauteille. Miestä väkevämpi. Ansaitsemattoman armon alalauteilla. Yllättävää tuossa väitöskirjan tutkimustuloksissa ainakin itselleni oli se, ja ehkä liittyy vähän tuohonkin, mitä Petri tässä nosti lapsivaikutusta ruudun molemmin puolin, oli se, että tutkimuksen mukaan aktiivisimmat pornon käyttäjät löytyivät nuorten kristittyjen
naisten joukosta, jotka osallistuvat aktiivisesti hengelliseen toimintaan. Ja moni oli syyksi sanonut pornon käytön aloittamiselle kiinnostuksen ja uteliaisuuden seksiä kohtaan. Me teemme täällä nyt miesten ohjelmaa ja olemme miesten kesken saunassa, mutta mitä sanotte tästä tutkimustuloksesta? Niin, kyllä se ainakin ymmärrettävä asia on, että on niin kuin tietyssä kasvun ja kehityksen vaiheessa uteliaisuutta ja mielenkiintoa vetenalaisiin vehkeisiin, niin sanotusti. Että se on ymmärrettävää ja tämmöinen kanava, kun on helposti tarjolla, niin sekin on ymmärrettävää, että sitten sitä tietoa tuolta haetaan. Ennen vanhaanhan sitä kipitettiin ehkä kirkonkylän kirjastoon ja jos kirjastotäti lähti käymään vessassa, niin sillä aikaa sitten suunnattiin sellaiselle osastolle, jossa ehkä jotain tietoa oli tarjolla, oli ne sitten lääkärikirjoja tai jotain muuta. Eräs vanha ystäväni ja virkaveljeni joskus sanoi, että se oli valtavan kihelmöivä kokemus, kun sitten sieltä lääkärikirjasta tuli semmoinenkin sana vastaan kuin nännipiha. Mutta se kuvaa sitä, että tavallaan niin kuin less is more. Silloin kun elettiin vielä kulttuurissa, joka ei ollut niin jotenkin läpeensä niin kuin erotisoitu kuin meidän kulttuuri on. Mainokset kaikki koko ajan työntää paljasta pintaa. Totta, kyllä silloin varhaisteininä joutui jonnekin taloyhtiön paperinkeräysroskikseen dyykkausreissulle, jos jotain halusi nähdä. Nyt riittää kenellä tahansa alakoululaisella ottaa puhelin käteen ja pistää Googleen sopivat asetukset, niin sieltä lähtee. Ja tämä on kyllä semmoinen, mistä mä itse kannan huolta, siis tämä kasvurauha, mikä tässä on menetetty. Et aivan liian varhain nähdään aivan liian rajuja juttuja, ja joita ei ole edes niin kuin eväitä ymmärtää. Mä tuohon kuvajuttuun vielä palaisin sen verran, että totta kai pornografia on tietenkin 6. käskyä vastaan rikkova synti, eli älä tee aviorikosta, älä tee huori, mutta... Ja Jeesus myöskin sen vuorisaarnassaan tuo esiin, että se voi tapahtua ihan ajatuksen tasolla. Kyllä, just näin. Eli jokainen, joka katsoo naista himoiten, häntä on jo sydämessään tehnyt huori hänen kanssaan. Kyllä, näin Jeesus sen tarkentaa sen asian. Mutta sitten sen lisäksi, niin tämä on kyllä myös synti ensimmäistä käskyä vastaan. Eli älä tee itsellesi Jumalan kuvaa, äläkä mitään kuvaa. Älä niistä, jotka ovat ylhäällä taivaissa, älä niistä, jotka ovat alhaalla maan päällä, äläkä niistä, jotka ovat vesissä maan alla. Eli kyllä se pornografian tuijottelu on viime kädessä juuri epäjumalan kuvaan tuijottelua. Saastaisen kuvaa, joka ottaa Jumalan paikkaa. Raamattu itse asiassa puhuu aika paljon pornosta nimenomaan sillä sanalla. Sen juuri on siis kreikan kielessä ja esimerkiksi Efesolaiskirjeessä sanotaan, siveettömyydestä, kaikenlaisesta saastaisuudesta ja ahneudesta ei teidän keskuudessanne saa olla puhettakaan. Eihän mikään sellainen sovi pyhille. Ja siinä nimenomaan tuo sana siveettömyydestä on kreikan kielessä porneia-sana. Ja se tulee useassa muussakin kohdassa Raamatussa esille ja sanotaan, että mikään sellainen ei sovi pyhille. No miten tässä maailmassa nyt sitten on miehenä mahdollista ylipäätänsä elää, kun joka puolelta sitä pornoa meillekin syötetään, tahdottiinpa tai ei? Niin, jossain aikaisemmassakin ohjelmassa ollaan varmaan puhuttu tästä, että se kuitenkin meissä kasvaa, mitä me ruokimme. Jos ajattelee, että täyttää päivänsä tällaisen kovaksi keitetyn materiaalin katselemisella, niin kyllähän ne mielikuvat sitten niin kuin jatkuvasti pyörii varmaan päässä. Että siinä on valinnan paikka ja valinnan varaa, näin mä ajattelen. Mutta sitten tietysti tämä, että se on asia, joka ihan aidosti koukuttaa. Että ihan niin kuin joku päihderiippuvuus tai peliriippuvuus tai muu. Me tiedetään, että on siis pornoriippuvaisia. Ja kyllä sitten täytyy lähteä hakemaan ihan vastaavalla tavalla ammattiapua, terapeutin apua. Että päästään sitten työstämään ja kiinni siitä, että miksi tämä asia on sitten jollekulle niin koukuttava, että omin avuin on sitten aivan vietävissä.
Ja ihan, jos voi sanoa näin niin kuin lievimmissäkin muodossa, niin kyllä voidaan melkein väittää, että ei kukaan meistä selviä se Jeesuksen sana edessä puhtain paperin, jossa kielletään tämä himoiten katsominen. Eli silloin on hyvä muistaa vaikka tämä kertomus Jeesuksesta ja aviorikoksesta kiinni jääneestä naisesta. Jeesus ei häntä tuomitse kivityskuolemaan, mutta sanoi, että älä enää syntiä tee. Se tehty asia oli synti ja siitä seurasi kyllä rangaistus, mutta Jeesus otti sen itse kantaakseen ristille ja niin voimme mekin tehdä, eli pestään Kristukselta saamamme vanhurskauden vaatteet jatkuvasti häneen, eli Jeesuksen sovintoveressä ja tästä muuten puhun lisää loppuhartaudessakin. Joo, mä ajattelen myös niin, että lopultahan se on niin, että meille kaikille jää pelastuksen perustaksi paljas ansaitsematon armo. Että ristin juurella maa on kyllä tasasta, että kenellä se sitten on mikäkin elämän alue, mikä helmasynniksi muodostuu, jonka kanssa erityisesti joutuu tahkoamaan. Mutta vielä sanon sen ajatuksen myös, että itse laajentaisin tämän ilmiön käsittelyä siihen suuntaan, että kysyisin, että mitä sitten kuuluu meidän parisuhteille, siis normaalille seurustelulle ja avioitumiselle ja omistaja sen kumppanin tarpeista huolehtimiselle ja koko elämänkaaren aikana. Mikä olisi niin kuin positiivinen? Joo, positiivinen puoli. Ehkä se vielä tähän, että usein kuulee sanottua, että Raamattu on seksuaalikielteinen. No ei todellakaan ole. Se on hyvin seksuaalimyönteinen. Kunhan vain hiekkalaatikko, eli tämä seksuaalisuuden harjoituspaikka on oikea. Ja sehän on yhden miehen ja yhden naisen välinen elinikäinen avioliitto. Sen tähden mies luopukoon isästänsä ja äidistänsä ja liittyköön vaimonsa ja he tulevat yhdeksi lihaksi. Ja he olivat molemmat, mies ja hänen vaimonsa, alasti, eivätkä hävenneet toisiaan. No jos he eivät tunteneet häpeää, niin mitä he sitten tunsivat? Suurta nautintoa tietysti. Ja näin on myös laulujen laulussa, jossa neidon ja miehen välinen dialogi kuvaa sitä seksuaalistakin rakkautta, joka tavoittaa jotakin siitä, mitä Edenissä kerran kadotettiin, eli avioliittoa parhaimmillaan. Kuvauksissa on kaikki aistit mukana: aistaminen, maistaminen, koskettaminen, näkeminen. Ja avioliitossa luojan luomasta seksuaalisuudesta saa riemuita täysin rinnoin, muitakaan sukupuolielimiä unohtamatta. Ja tietysti siinä on myös tämä henkinen puoli mukana. Veli-Mattihan nyt oikein pääsi vauhtiin. Aamen. Tälle heitämme viimeiset löylyt ja siirrymme tuonne altaan puolelle. Ihan vaan kaverin puolesta kysyisin. Hyvät kuulijat vielä ehtii lähettää meille tänä keväänä kysymyksiä ja viestejä tänne studioon osoitteessa sro.fi/kysy. Tämänkertaisen kysymyksen on kaverin puolesta lähettänyt kuuntelija Itä-Suomesta ja hän kysyy näin. Elämä on yhtä helvettiä eikä muuta helvettiä ole olemassakaan. Miten se nyt on? Onko rajan takana kuuma paikka? Onko näin, että tämä elämä on se helvetti eikä mitään varsinaista helvettiä ole odottamassa? Niin kyllähän uskon sen ja jotain kokemuksesta tiedän itsekin siitä, että tässä elämässä voi olla helvetillisiä tilanteita, joihin me joudumme, mutta kyllä Jeesus itse varoittaa useammassakin kohdassa siitä, että tämän elämän jälkeen tulee tuomio ja sitten on vain 2 loppusijoituspaikkaa. Joko ihminen viettää iäisyytensä taivaassa Jumalan luona tai sitten kadotuksessa Jumalasta erossa. Ja jos mä summaisin, että mikä se sitten on se ikään kuin vaan kieli, niin joku vanha rovasti on hienosti näin sanonut, että Raamatun mukaan tuomio tulee teoista, mutta pelastus tulee armosta. Kyllä, näin se on ja sitä usein eri kielikuvilla Raamatussa kuvataan, on se sitten tulinen järvi tai hammasten kiristys, mutta joka tapauksessa kyseessä on se ero Jumalasta, joka viime kädessä on kaiken elämän alku ja lähde ja ilman siitä lähteestä ja hänen siunaustensa ja lahjojensa osalliseksi tulemisesta elämä on helvettiä pahimmassa merkityksessä. Ehkä sitä rajan takaista helvettiä voisi tähän edelliseen keskusteluun viitaten kuvata myös niin, että
Siellä ollaan omien himojen kanssa yksinäisyydessä ilman Jumalaa, eivätkä ne himot koskaan enää saa tyydytystä. Jos ne sitä täälläkään maan päällä saavat, mutta näistä tunnelmista täältä altaan syvästä päädystä siirrymme tuonne takkatulen ääreen, lämpöön ja valoon. Veli-Matti, ole hyvä. Me olemme tänään siis kysymyksen edessä, mitä evankeliumi on? Miestä väkevämpi. Sattuvia sanoja. Mitäs veljet ajattelevat Johanneksen ilmestyksestä? Onko se teistä kuinka pelottava kirja? Se on lohdullinen kirja. Mitä tiukemmalla on, sitä lohdullisemmalta se tuntuu. No hyvä Petri, ei sitä saa eikä pidäkään saada tunnetun kiinniottamisleikin kristillistä versiota, jossa kysytään, kuka pelkää ilmestyskirjaa. Sillä Johanneksen ilmestys ei ole pelottelukirja, vaikka on siinä toki kohtia, jotka kuulostavat kauheilta ja järkyttäviltä. Mutta se on kirjoitettu vainon keskellä eläville seurakunnille rohkaisuksi ja lohdutukseksi. Juuri niin. Toisaalta myös vakuudeksi siitä, että oikeus tulee lopulta toteutumaan kaikkien tämän maailman vääryyksien jälkeen. Ja ainoa mahdollisuus kunkin ihmisen onnelliselle lopulle on olla ja pysyä Jeesuksen omana. Siten kirja on kyllä myös varoitukseksi ja ojennukseksi, jotta Jeesus pysyisi keskiössä sekä seurakuntien että siihen kuuluvien kristittyjen elämässä. Mutta mikä on tämän niin paljon väittelyitä herättäneen kirjan keskiössä? Onko se maailmaa kohtaavien vitsauksien onnistunut oikea tulkinta, jotta tietäisi milloin pitäisi sulkeutua takapihalle kaivettuun bunkkeriin tai autotallin perukoille rakennettuun työpajaan? Ei. Sillä kristitty ei odota ilmestyskirjan 4 pelottavan ratsastajan saapumista tai 7 vihan maljan vuodetusta maan päälle. Kristitty odottaa Herransa Jeesusta. Tiivistäisin koko Johanneksen ilmestyksen 4 pääpointtiin. Ensimmäinen on, Jeesus tulee pian. Ja se on täysin varmaa. Tämä voidaan lukea jo 1. luvun jakeesta 3, sillä aika on lähellä. No mikä aika? Asia tarkennetaan muutama jaetta myöhemmin. Katso, hän tulee pilvissä ja kaikki silmät saavat nähdä hänet, niidenkin, jotka hänet lävistivät. Ja kaikki maan sukukunnat vaikeroivat hänen tullessaan. Tämän kohdan lisäksi Jeesuksen paluuta kuvataan monia kertoja läpi kirjan ja sitten vielä kirjan aivan lopussa muistutetaan ponnekkaasti. Katso, minä tulen pian. Ja vielä, totisesti, minä tulen pian. Toinen kirjan pääpointeista on siinä, että kunkin ihmisen nimi on syytä olla elämänkirjassa. Sardeksen seurakunnan enkelille Johannes sai käskyn kirjoittaa, joka voittaa, se näin puetaan valkeisiin vaatteisiin, enkä minä pyyhi pois hänen nimeänsä elämänkirjasta. Okei, kuulostaa hyvältä. No entä ne, joiden nimi ei ole tuossa kirjassa? No siitä me muuten vähän puhuttiinkin jo tänään. Näistä ilmestyskirja kertoo näin. Jokainen, jonka nimeä ei löytynyt elämänkirjasta, heitettiin tuliseen järveen. Ja vaikka moni pitääkin lämpimistä uimavesistä, minä mukaan lukien, niin tuossa järvessä uiminen ei ole miellyttävää. Kyseessä on nimittäin helvetti, ikuinen ero Jumalasta ja hänen siunauksistaan. Kirjan lopussa vielä kerrataan, kuinka uuteen Jerusalemiin pääsevät ainoastaan ne, jotka ovat kirjoitetut Karitsan elämänkirjaan. No, mistä tämä niin tärkeä elämänkirja sitten löytyy, jotta siihen pääsisi nimensä sipaisemaan? No se ei löydy hansikaslokerosta niin kuin Kaitsun autojen huoltokirjat, eikä se löydy yliopiston kirjastostakaan, joiden kaikki kirjat Petri on selailut läpi. Nimestä elämän kirjassa on kyse siitä, miten ihminen pelastuu. Ja siitähän Jeesus opettaa, että joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Konkreettisimmaksi tässä meidän ajassamme elämän kirjasta tulee kastetodistuksemme. Mutta se ei yksin riitä.
Tarvitaan myös usko Jeesukseen. Usko ja kaste, sitä kun ihminen on Kristuksessa, on hänen nimensä myös elämän kirjassa, itse Jeesuksessa. Johanneksen ilmestyksen 3. pääpointti on: pidä vanhurskauden vaatteesi puhtaana. No mistä tässä sitten on kyse? No ilmestyskirja kertoo monia kertoja näistä vaatteista ja luinkin jo äsken kirjeestä Sardeksen seurakunnalle, joka voittaa, se näin puetaan valkeisiin vaatteisiin. Kannattaa huomata, että puetut ovat passiivisia. Heidät puetaan ja vieläpä heille annettuihin, lahjaksi saatuihin vaatteisiin. Tästä kerrotaan myöhemmin kirjassa Karitsan häiden kohdalla, jossa morsiammesta eli Jeesuksen omista kerrotaan näin. Ja hänen annettiin pukeutua liinavaatteeseen, hohtavaan ja puhtaaseen. Se liina on pyhien vanhurskautus. Tästä herää kysymys, että mistä tämä lahjaksi saatu puku on peräisin? Tähän vastaa Johanneksen näkemä näky taivaasta, jossa kaikki pelastuneet seisoivat valtaistuimen edessä ja Karitsan edessä puettuina pitkiin valkeisiin vaatteisiin. Muutama jaetta myöhemmin tarkennetaan, he ovat pesseet vaatteensa ja valkaiseet ne Karitsan veressä. Ja aivan kirjan lopussa muistutetaan vielä, autuat ne, jotka pesevät vaatteensa. Eli vanhurskauden vaate on sekä Kristuksen sovintoveren aikaan saama vanhurskautus, että jatkuva vaatteiden peseminen tässä Karitsan veressä. Luther kutsui tätä päivittäistä pyykinpesua uskon ripiksi. Syntien tunnustaminen on kristitylle päivittäinen rutiini, kuten hampaiden pesukin. Tosin sillä erotuksella, että Karitsan veri puhdistaa synnistä ja tekee sen täydellisesti. Viimeinen ja 4. kirjan pääpointti on: tule, Herra Jeesus. Se on seurakunnan vastaus ensimmäiseen pointtiin: Herra tulee pian. Elävä ja valvova seurakunta on aina odottanut Jeesusta ja lausunut: tule, Herra Jeesus, Maranata. Kohta Jeesus tulee ja vie meidät kotiin. Siksi saamme rohkeasti nostaa päämme tänäänkin kaikkien vaikeuksien ja ahdinkojen keskellä ja suunnata luottavaisesti katseemme voittajaan, Herran Jeesuksen Kristukseen, joka on sekä uhrikaritsa että Juudaan leijona. Kiitos veli Matti. Hyvät kuulijat, Suomen Raamattuopiston säätiö on julkaissut Päivän sana mobiilisovelluksen, joka sisältää Juha Vähäsarjan kirjoittaman hartauden vuoden jokaiselle päivälle. Ja sen lisäksi sieltä löytyvät muun muassa kaikki Raamattuopiston tuottamat podcastit ja jumalanpalvelusten saarnat. Ja myös kaikki Miestä väkevämpi -ohjelman jaksot ovat sieltä kuunneltavissa. Käykää siis omasta sovelluskaupastanne lataamassa täysin ilmaiseksi Päivän sana -sovellus. Kiitos hyvät herrat Saunaseurasta. Me tapaamme jälleen viikon kuluttua tähän samaan aikaan. Auf Wiedersehen. Moi. Miestä väkevämpi.